Kävin eilen Kansallismuseon miekkojen ilta tapahtumassa, jossa oli läsnä tämmöinen kaveri kuin Mikko Moilanen. Mä olen joskus hyvin useita vuosia sitten jutellut hänen kanssaan ja hältä on tullut tosiaan uusi kirja ja sain siihen nimikirjoitukset ja kaikki. Ja siinä hän sitten luennoi näistä suomalaisista viikinkiajan miekoista aika huolella. Loistavaa materiaalia. Hän siinä nosti sitten esiin sen, minkä hän itse asiassa on maininnut tuossa hänen kirjoissaankin. Eli näitä löytöjä, kun on tehty Suomessa esimerkiksi, niin niissä sitten on erinäköisiä semmoisia jälkiä. Nyt on joskus tosi vaikea erottaa, koska ne on tosi pahasti ruostuneita. Tänne terät on kulunut tietyistä paikoista ja toisaalta taas sitten ei. Ja näistä voidaan tehdä hirveän paljon päätelmiä siitä, että miten niitä on käytetty ja mitä niitä vastaan on tullut ja niin edespäin. Hän siinä sitten otti esimerkiksi semmoisen miekan, missä oli aika lähellä kärkiosaa. Siinä ensimmäisessä kolmanneksessa oli aika paljon semmoisia kulmajälkiä, jotka on just siinä paikassa, mitkä on hyviä silloin, kun johonkuhun osutaan ja jotakuta lyödään. Ja se tietysti kertoo, että sillä on johonkin mahdollisesti ketjupalsarin tai johonkin muuhun sitten lyöty, niin että siitä on tullut jälki siihen miekkaan. Sitten toisaalta oli sitten aika paljon jälkiä siellä lähellä väistiä, mikä on sitten tietysti hyvä paikka torjua. Ja nämä merkit ainakin mulle kertoi sen, että tämän kyseisen miekan omistaja on todennäköisesti käyttänyt sitä taistelussa ja on myöskin osannut käyttää sitä oikein. Eli nämä on merkkejä, että vaikka sen ajan miekkailutekniikoista ei olekaan mitään jäämiä, ettei ole mitään kirjallista aineistoa tai muuta, niin miekat nyt toimii tietyllä tavoilla näin niin kuin universaalisti ja tästä voi sanoa jotain ja sen, kaikki se mitä mä tiedän niin uskallan sanoa, että se kertoo sen, että se tyyppi on tiennyt mitä se on tehnyt ja se on ollut hyvän tyypin miekka. Mutta sitten tietysti mä tulin kotiin, niin mulla tuli mieleen, että olisiko mulla jotain kivaa arkeologista näytettä ja kyllähän multa itse asiassa löytyy, eli mulla on tämmöinen harjoitusmiekka, minkä mä nyt sitten otin muutama viikko sitten kotiin. Tätä niin kuin Pavel Mokin violettia käytin koululla blunttina niin varmaan jonkun 5-6 vuotta. Ja tämä on siis ollut ihan tekniikkaharjoittelussa ja freeplayssä molemmissa käytössä. Ja tämä on tietysti semmoinen, että tässä on aika paljon työjälkiä. Olen tämän nyt rapsutellut ja viilaillutkin, mutta kyllähän tässä on niin paljon semmoisia jälkiä, että siitä niin kuin näkee, että mitä tälle on tapahtunut. Ja niistä itse asiassa saa aika paljon informaatiota, jos niitä kattoja ja sitten vähän niin kuin miettii, että mitä siinä sitten oikeasti on. Jos me lähdetään ihan täältä pommelin suunnasta, niin ensinnäkin tästä nyt näkyy se, että tämä on vaaleanpunainen. On semmoinen, että varmaan jos tämä arkeologisesta löydöstä löytyisi, niin tämä voisi olla se, mihin tässä kiinnittäisiin eniten huomiota, koska tässä on tällainen erityinen maali. Ja tämähän on semmoinen, että kun tämä katsoo tarkemmin nyt esineenä, niin sen näkee, että tuo maali on paikoitelle vähän huonosti maalattu, että siellä on osassa paikoissa maalia on esimerkiksi tuossa käden sijaan nahkan päällä, mikä siis kertoo siitä, että tämä maali on tehty viimeiseksi. Eli se järkevä tapahan tehdä tämmöinen väri olisi tietysti se, että ensin se pommeli maalataan, sitten se kiinnitetään, sitten se kiinnität sen muun kahva ja muun, niin sitten se maali ei tavallaan niin kuin missään vaiheessa läisky. Ja muutenkin sitten tämä maalihan on tämmöinen, mä tykkään tästä kuvioinnista, mikä siitä syntyi, että siinä on vähän semmoisia vaaleampia, tummempia raitoja. Ja tämä rakenne tuli siitä, että mä en osaa kauhean hyvin käyttää sitä maalia, mitä mä tein, että mä sekoitin sen huonosti ja muuta vastaavaa. Eli tämä on semmoinen, että tämä varmaan saa herättää tulkintoa, että joko tämä on tosi hyvän tyypin maalaama tai tosi huonon tyypin maalaama. Sitä ei voi sanoa, koska tästä tuli tosi hieno. Ja sitten tämä värihän on semmoinen, että tämä ei tietysti ole tavallinen. Ja se on tavallaan osa sitä syytäkin, että minkä takia. Eli kun sä, muutenhan tämä miekkahan on vaan Pavel Mokin violetti. Ja näitä oli siihen aikaan, kun mä tämän ostin, niin se oli se, mikä oli melkein kaikilla. Eli siis tämä ei ole mitenkään ainutlaatuisen näköinen. Jos joku arkeologikin löytäisi jonkun aineiston, missä on niin kuin 30 näköistä miekkaa, ja sitten yhdessä niissä on tällainen pinkki maali. Ja se olisi ollut sitten sieltä ja löytänyt niin kuin hirveän monta tällaista samanlaista miekkaa. Sitten yhdessä niissä on vaaleanpunainen, niin se voisi saada siitä aika paljonkin tietoa, että se on niin kuin erilaistamiskeino ja muuta vastaava. Ja mullakin on ollut just se, että kun tämä oli pinkki, niin tämä näkyy kauas. Kukaan ei lainannut tätä toisaalta sitten myöskään, eli siellä vähän macho bullshitimpi mies, niin sä tarjoat sille pinkkiä miekkaa, niin se kavahtaa eikä ota sitä. Eli se on turvassa, ihmiset ei nävellä sitä ja se on ihan niin kuin täydellinen kombo. Lisäksi tietysti vaaleanpunaisessa on viesti ja sitten se on vielä semmoinen, että jos sua vastaan tulee tyyppi, että sä et ole koskaan nähnyt ja sitten sillä on vaaleanpunainen miekka, niin sä aliarvioit sen. Aliarvioiminen on hyvä asia, koska sitten jos mä aliarvioin, niin pääsee lyömään sua päähän. Se on kaunista.
Mutta joo, siis tässä on monia niin kuin argumentteja. Ja mä uskoisin, että jos tämä löytyisi jostain arkeologisesta löydöksestä, niin suurin osa näistä ei välittyisi mitenkään. Sä et millään pystyisi niin kuin selvittämään, että mitä ihmettä tämä vaaleanpunainen väisti pommeliyhdistelmä tarkoittaa. Mutta tietysti sitten näissä on ollut kaikenlaisia koristeita, voi päätellä sitten jotain, että kuinka rikas tämä tyyppi on ollut ja muuta. Mä tästä varmaan voisi ainakin päätellä, kun tämä on itse maalattu, niin sitä ei varmaan ole ihan hirveän niin kuin kalliilla tehty ja muuta vastaavaa. Eli tämä ei ole minkään käsityöläisen tekemä, eli tässä näkyy tämmöinen niin kuin purkkaviritelmäisyys. Mutta tietysti koristelut nyt ei kiinnosta hirveästi kaikkia, vaikka niistä aloitinkin. Nämä lovet on tietysti sitten semmoiset, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Niissä teräosissa näkyy molemmilla puolilla aika samoilla kohdilla hirvittävä määrä semmoisia pieniä lovia. Ne alkaa suunnilleen tästä. Menevät tätä terää pitkin suunnilleen tähän kohtaan. Eli tälle välille nämä suunnilleen tulee. Eli siis hyvin vähän on niin kuin iskuja tässä ensimmäisen kolmanneksen alueella, mikä siis kertoo sen, että jos tällä on lyöty, niin tällä on lyöty pehmeitä kohteita, niin kuin tällä on tehtykin. Eli siis joko on, tekniikka on lopetettu ilmaan, tai sitten sä oot lyönyt tyyppiä, jolla on esimerkiksi tämmöinen moderni miekkailusuojus, joka on siis käytännössä niin kuin kevlaria ja muuta. Eli siis siinä ei ole mihinkään teräkseen lyöty, sen näkee tästä ihan suoraan, että jos joku alan harrastajakin tulee näkee tämän miekan, niin se niin kuin näkee heti, että tällä ei ole niin kuin lyöty esimerkiksi metalliharniskaa, joka sitten taas niin kuin kertoo hirveän paljon siitä, että mitä mä oon oikeasti tehnyt. Tämä on oleellinen tieto se, että tässä teräosassa ensimmäisen kolmanneksen alueella on tosi, se on tosi hyvässä kunnossa, että sitä ei ole tarvinnut edes hirveästi hioa tai muuta. Sitten näitä on ihan hirveän paljon nimenomaan tässä teräpuolella niin kuin keskiosassa suunnilleen, mikä sitten kertoo jostain. Ainakin se näkyy siitä, että tässä on aika, nämä on yleensä aika tämmöisiä teräviä. Nämä on niin kuin, tässä näkyy ihan semmoisia yksittäisiä. Eli ne on niin kuin ehkä riisijyvän kokoisia semmoisia reikiä, jotka sitten monet on vähän vinossa. Eli ne ei ole suoraan, niin kuin, suoraan tähän tulevan lovi, vaan se on vähän niin kuin toisessa reunassa. Ja sitten se ei jatku edes tämän saman niin kuin teräosan toiselle puolelle. Että se on vaan, niin kuin, että siinä on semmoinen, niin joku olisi lyönyt siihen 45 asteen kulmassa. Mikä itse asiassa todennäköisesti onkin se, mitä siinä nimenomaan on tapahtunut. Eli niihin ei ole lyöty silleen, että tähän olisi tullut joku 90 asteen kulmassa näin, vaan se on ollut vähän kulmassa, että se on ollut vähän lappeen suuntaan vinossa se teräkontakti. Ja sen takia nämä on aika monet tämmöisiä nimenomaan, että ne on toispuoleisia. On täällä joitain ihan semmoisia 90 asteen ihan tasan keskellä olevia, mutta niitä on itse asiassa tossa taitaa olla yksi. Mulla on yksi tossa, mutta niitä on tosi vaikea löytää, jos niitä rupeaa niinku etsimään. Et suurin osa niistä on nimenomaan sillä, että ne on vähän jo toisella reunalla. Ja tämä on tosi arvokasta informaatiota, koska tämä kertoo tosi paljon meidän torjumisesta. Ja tästä saa vielä jatkotodistetta, jos nämä näiden lappeiden lovet katsoo, koska nämä lappeethan on semmoisia, että suunnilleen siltä samalta korkeudelta, millä näitä lovia on tässä teränkin kohdalla, niin on tässä lappeella. Ja niitä on todella merkittävän paljon, mutta ne on kaikki tosi ohuita ja tosi pinnallisia, ja ne on yleensä tuossa näkyvimmillään vahviten tuossa ihan tuossa, se on tällainen keskellä tuollainen harjanne, niin se harjanteen kohdalla. Mutta ne jatkuu ne naarmut kyllä sitten niin kuin pidemmällekin, että kyllä niistä niin kuin näkee, että ne naarmut niin kuin, niihin on lyöty, ja tämä on tosi tärkeä tämä informaatio, että sellaisia ohuita viiluja tullut. Ja nämä naarmut yhdessä kertoo siis sen, että yleisin teräkontakti, mikä tämän kanssa todennäköisesti on tullut, on ollut nimenomaan se, että edge to flat, middle to middle, niin kuin meillä sanotaan koulussakin, eli keskeltä keskelle, ja sitten terällä lyödään toisen lappeeseen. Ja tämä on nimenomaan siis se, mikä tavallaan on herättänyt aika paljon keskustelua näissä miekkailupiireissä, eli osa on sitä mieltä, että sun täytyy suojella sun miekka, aina suosittelee, että sä torjut sun lappeella. Eli siis kun toinen lyö terällä, niin sit sä tavallaan niin kun pistät tämän vastaan. Mä en ole itse pitänyt siitä ajatuksesta ihan hirveän paljon. Et se on enemmän siis sitä, että kun se toinen tulee, niin se järkevin tapa tehdä se torjunta on nimenomaan siis se. Ei se, että sä torjut, niin kun pistät miekan lappeen näin, vaan kyllä sä torjut se ihan näin, mutta sä lyöt siihen sen vastustajan hyökkäyslinjaa vasten 90 asteen kulmassa, koska se on huomattavasti helpompaa siirtää syrjään, eli se vaatii vähemmän energiaa. Niinkä sä et toisin sanoen lähde pysäyttämään sitä iskua suoraan sillä, että sä ottaisit jostain kahdella kädellä kiinni ja suoraan 90 asteen kulmaa vastaan pistetään voimaa ja
se on torjunta, ja sitten jos pitää suojata terää, niin te siirretään lappeelle. Tai tällä kädellä ihan sama, se idea on ihan sama. Ja mä en niin kuin itse henkilökohtaisesti oikein ymmärrä sitä lapetorjuntaa niin kuin ollenkaan, että minkä takia se niin kuin torjuisit lappeella. Kun se on, se idea on just se, että silloin kun sä lähdet torjumaan, niin sä torjut sun terällä. Ja tunget sen sun terän, ja sitten sä vaan nappaat sen vastustajan lappeen. Ja se on se juttu. Ja se näkyykin tässä kyllä sitten, että kun katsoo näitä lovia. Ja sitten nämä isot lovethan näkyy, mitkä tulee tähän teräpuoleen, ne tulee nimenomaan siitä, että minkä takia se voi olla ihan järkevää välttää sitä terä-terä-kontaktia tavallaan. Eli ne on aika isoja sen takia, että koko se sen iskuvoima tulee hyvin pienelle pinta-alalle. Kun sä torjut sen, niin sulla on siinä voimaa, ja sitten se toinen lyö, niin sit siinä on se voima. Ja kun ne kohtaa, niin se on sitten se heikompi niistä kahdesta käytännössä se impaktin voima, eli jos se toinen antaa periksi, niin jonkun tietyn voiman jälkeen, niin se tavallaan niin kuin on se threshold, minkä se pystyy ylläpitämään, eli jossain se rajana tulee vastaan, mutta se on kuitenkin aika kova voima, mikä siinä tulee, ja se tulee aika pienelle pintalaan, niin se on kova haaste tämmöiselle teräkselle. Sitten tietysti jo se, että tässä on ihan hirveästi näitä lovia, se kertoo sitä, että tätä on käytetty tosi paljon, eli siis tästä, kun sä otat tänne, sä katot sen, niin tästä näkyy, että nämä viivat ei ole niin kuin viilalla tehtyjä tässä lappeella, mutta ne melkein voisi olla. Että siis niitä on niin paljon, että se helpoin tapa niin kuin naamioida tällainen teräkulma olisi se, että sä viilaisit sen, niin silloin niin se olisi ihan täsmälleen samansuuntaisia naamoja. Kun sä katsot tätä tarkasti, niin sä näet, että jokainen niistä viivoista on pikkasen. Että ne ei mene silleen niin kuin suoraan samaan suuntaan kuin ne vieressä olevat tai lähellä olevat. Eli nämä on yksilöllisesti tulleita kolhuja. Ja näitä on ihan käsittämätön määrä. Ja tässä niin kuin näkee, että tämä on käytetty todella paljon. Ja sitten kuitenkin, kun sitä sitten katsoo, niin tämä värisee ihan oikeasta kohdasta tuosta kohtaa, mistä mä pidän kiinni, on semmoinen solmukohta, eli kun tähän tulee impakti, niin se on siinä niin kuin täräyttää kättä vähiten, ja tätä on käytetty tosi paljon, ja tämä on yhä ehyt ja kaikkea, tämä kertoo aika paljon meidän kulttuurin tämmöisestä metallin käsittelytaidosta, eli tästä voisi, vaikka meidän yhteiskunnasta kaikki tuhoutus, paitsi tämä miekka, niin voitaisiin päätellä aika paljon siitä, että meidän yhteiskunta kykenee tekemään aika käsittämättömän hienoja saavutuksia, ei ihan pelkästään tämän avulla, mikä on silleen aika jännää, koska siis tämä on niin kuin bulkkia kuitenkin tavallaan, että näitä mokkeja on tosiaan 10-13 ollut aikana. Kaiken kaikkiaan siis sanoisin näin, että mielenkiintoisin asia tässä on se, että näitä on aika vähän siellä, mikä mä just kehuin, että hyvällä miekkamiehellä on ollut se miekka, kun siellä oli paljon täällä lähellä, että väistii näitä kolhuja, mutta mullahan niitä ei ole siellä juuri ollenkaan, mikä sitten tietysti kertoo siitä, että meillä on tietysti koulussa siis se, että se ideaalitilannehan varmaan on se, että se vastustajan ihan kärkiosa saadaan torjuttua täällä, koska sitten sulla on se kärki vapaasti hyökättävänä ja sä pystyt käyttämään sitä niin kuin maksimaalisesti ja sä hallitset vastustajan miekkaa maksimaalisesti, mutta käytännössä se vastustaja tietää sen ja se yrittää välttää sitä, joten kyllä se terä keskeltä keskelle kontakti on se yleisin, mikä tulee siitä huolimatta se ideaalitila on. Eli toisaalta tämä kertoo se, että mä en ole ollut koskaan ylivoimainen. Eli mä oon taistellut kallasteni tai tasosteni kanssa, mikä on ehkä se enemmän se viesti, mikä täällä sitten näistä lovista tulee. Yksi tai tietysti voi olla se, että mä olen tosi huono ja mä en vaan yksinkertaisesti osaa napata niitä vastustajien iskuja hyviin kauntereihin. On siellä muutama nitti näkyvissä, mutta niitä on niin vähän, että niillä kehtaa lesoilla. Mutta periaatteessa niin nämä lovet kertoo yllättävän paljon siitä, että miten tämmöistä miekkaa meidän koululla käytetään.